Oppitunti 1. Kuuntelemisen voima. Hyvää iltapäivää, Anna. Olen pohtinut viestinnän tärkeyttä. Hyvää iltapäivää, John. Tämä on tärkeä aihe. Mitä näkökohtia otat huomioon? Mietin, miten voisin käyttää aikaa kuunnellakseni, mitä ihmisillä on sanottavaa. Kuunteleminen on todellakin korvaamaton taito. Miksi mielestäsi se on tärkeää? Ihmiset arvostavat hyvää kuuntelijaa. Se edistää luottamusta ja yhteyttä. Ehdottomasti. Kun joku tuntee tulevansa kuulluksi, se vahvistaa hänen tunteitaan ja kokemuksiaan. Juuri niin. Aktiivinen kuuntelu voi muuttaa keskustelut merkityksellisiksi vuorovaikutuksiksi. Oletko aina ollut hyvä kuuntelija, John? Olen vuosien varrella tietoisesti pyrkinyt parantamaan kuuntelutaitojani. Se on kiitettävää. Mitä tekniikoita olet havainnut hyödyllisiksi? Keskitän huomioni puhujaan ja vältän keskeyttämästä häntä. Se on olennaista. Kun annat jonkun päättää, hän voi ilmaista ajatuksensa täysin. Kyllä. Pidän myös katsekontaktia osoittaakseni, että olen kiinnostunut. Nuo sanattomat vihjeet voivat tehdä merkittävän eron kommunikaatiossa. Niin todellakin. Ihmiset tuntevat itsensä arvostetuiksi, kun heidän sanojaan arvostetaan. Mitkä muut taidot edistävät tehokasta kuuntelua? Avointen kysymysten esittäminen kannustaa syvällisempään keskusteluun. Hyvä pointti. Se osoittaa, että olet kiinnostunut puhujan näkökulmasta. Harjoitan myös empatiaa, yritän ymmärtää heidän tunteitaan ja näkökulmiaan. Empatia syventää yhteyksiä. Se mahdollistaa syvällisemmän ymmärryksen toisista. Todellakin. Onko sinulla ollut kokemuksia, joissa kuuntelemisesta on ollut hyötyä? Kyllä. Kuuntelin kerran ystävääni, joka kamppaili vaikean päätöksen kanssa. Miten kuuntelemisesi auttoi häntä? Jo pelkkä hänen tukenaan oleminen sai hänet tuntemaan olonsa tuetuksi. Se antoi hänelle mahdollisuuden selkeyttää omia ajatuksiaan. Se on vaikuttavaa. Joskus ihmiset tarvitsevat vain mielipiteitä. Juuri niin. Kuunteleminen ei ainoastaan tarjoa tukea, vaan se voi myös johtaa henkilökohtaisiin oivalluksiin. Uskon, että jokainen voi parantaa kuuntelutaitojaan harjoittelemalla. Olen samaa mieltä. Se on taito, joka voi parantaa huomattavasti sekä henkilökohtaisia että ammatillisia suhteita. Kyllä. Ihmiset tuntevat usein läheisempää yhteyttä niihin, jotka kuuntelevat tarkkaavaisesti. Totta. Luottamukseen ja ymmärrykseen perustuvat ihmissuhteet ovat yleensä vahvempia. Haluaisitko jakaa muita kokemuksia kuunteluun liittyen? Totta kai. Työssäni yritän kuunnella tarkasti kollegoideni ideoita kokouksissa. Se on fiksu lähestymistapa. Se edistää yhteistyötä ja innovaatioita. Kyllä. Se osoittaa heille, että heidän panostaan arvostetaan ja kannustaa tiimihenkeen. Tiimidynamiikka paranee merkittävästi, kun kaikki tuntevat tulevansa kuulluiksi. Kuunteleminen on tehokas työkalu ihmissuhteiden rakentamiseen kaikilla elämänalueilla. Olen täysin samaa mieltä. On huomattavaa, kuinka helppoa on olla läsnä jollekulle toiselle. Ja näin tekemällä edistämme myötätuntoisempaa maailmaa. Se on tavoite. Pienetkin ymmärryksen teot voivat luoda positiivisia vaikutuksia.
Odotan innolla seuraavaa keskusteluamme kommunikointitaidoista, John. Niin minäkin, Anna. Yhdessä voimme tutkia, kuinka syvempiä yhteyksiä voidaan edistää kuuntelemalla. Oppitunti 2. Ostospäivä. Hyvää iltapäivää, Anna. Vaikutat erittäin ammattimaiselta tänään. Hyvää iltapäivää, John. Kiitos. Tunnen oloni mukavaksi tässä asussa. Se sopii sinulle varmasti. Kannustaudut aina itsevarmasti. Arvostan ystävällisiä sanojasi. Ne merkitsevät minulle paljon. Arvostan ammattitaitoasi. Oletko miettinyt viikonlopun suunnitelmiasi? Ajattelin mennä huomenna kauppakeskukseen. Kuulostaa hyvältä idealta. Etsitkö jotain tiettyä? Kyllä, tarvitsen uudet kengät töihin. Kengät voivat joko tehdä tai pilata asun. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty tyyli? Etsin jotain tyylikästä, mutta mukavaa. Tulen olemaan paljon jaloillani. Mukavuus on tärkeää, etenkin työympäristössä. Oletko tarkistanut verkkokaupoista? Olen katsonut netistä, mutta mieluummin sovitan vaatteita paikan päällä. Se on viisasta. Jokainen merkki voi sopia eri tavalla. Juuri niin. Haluaisin myös tutustua uusiin vaatevaihtoehtoihin. Ostosten tekeminen voi olla ihastuttava kokemus. Se antaa luovuutta asujen valinnassa. Kyllä. Nautin persoonallisuuteni ilmaisemisesta vaatteideni kautta. Mitä jos menisimme yhdessä ostoskeskukseen? Se voisi olla hauskempaa. Rakastan sitä. Ystävän kanssa ostosten tekeminen tekee kokemuksesta nautinnollisen. Erinomaista. Voimme jakaa mielipiteitämme etsiessämme täydellisiä tuotteita. Kyllä. Palautteestasi on aina hyötyä. Tulen etsimään tyyliisi sopivia tuotteita. Arvostan sitä. Toivon löytäväni jotain monipuolista sekä töihin että rentoon käyttöön. Monipuolisuus on avainasemassa. Sen avulla voit maksimoida vaatekaappisi. Tarkistan myös asusteet. Ne voivat kaunistaa mitä tahansa asua. Hyvä idea. Hieno vie tai huivi voi muuttaa tyylin täysin. Juuri niin, eivätkä ne vie paljon tilaa kaapissakaan. Se tekee heistä ihanteellisia. Tavataanko keskipäivällä ostoskeskuksessa? Noon toimii täydellisesti. Tuon myös muutaman palautustuotteen. Tehokas ostosten tekeminen on parasta ostosten tekemistä. Olen samaa mieltä. Olen innoissani ostosseikkailustamme. Minä myös. On hauskaa tutkia yhdessä uusimpia trendejä. Saatamme löytää kaupoista myös piilotettuja helmiä. Todellakin. Odottamattomat löydöt tekevät soppailusta entistä jännittävämpää. Odotan innolla, että pääsen sovittamaan vaatteita ja kenkiä. En malta odottaa, mitä löydät. Kiitos, että liityit seuraani, John. Seurasi tekee kokemuksesta entistäkin paremman. On ilo, Anna. Yhdessä meillä on upea päivä ostoskeskuksessa. Oppitunti 3. Yhdistäminen kuntoon. Hyvää huomenta, Anna. Oletko jo päättänyt liittyä kuntosalille?
Hyvää huomenta, John. Kyllä, olen vihdoin rekisteröitynyt. Se on fantastista. Olen iloinen kuullessani sen. Kiitos. Olen innoissani kuntoilumatkani aloittamisesta. Tietenkin voimme olla kuntosalikavereita ja saavuttaa tavoitteemme yhdessä. Rakastan sitä. Treenikumppanin kanssa kokemuksesta tulee paljon nautinnollisempi. Ehdottomasti. Voimme motivoida toisiamme pysymään johdonmukaisina. Johdonmukaisuus on avainasemassa minkä tahansa kuntotavoitteen saavuttamisessa. Mitkä ovat kuntotavoitteesi? Tavoitteenani on rakentaa lihasmassaa ja parantaa kokonaisvaltaista kestävyyttäni. Nuo ovat hienoja tavoitteita. Haluan keskittyä painonpudotukseen ja kehoni kiinteyttämiseen. Tavoitteidemme yhdistäminen voi johtaa monipuolisiin treenirutiineihin. Kyllä. Voisimme vaihdella voimaharjoittelun ja kardioharjoitusten välillä. Tuo suunnitelma kuulostaa tehokkaalta. Treenien vaihtelu pitää asiat mielenkiintoisina. Samaa mieltä. Millaisista liikuntamuodoista pidät eniten? Nautin erityisesti painonnostosta. On palkitsevaa nähdä edistystä voiman suhteen. Painonnosto on erinomainen tapa rakentaa lihaksia. Haluan innolla oppia siitä lisää. Näytän mielelläni sinulle joitakin perusharjoituksia. Kiitos. Arvostan ohjaustasi. Entäpä kardiotreenit? Nautin juoksemisesta juoksumatolla tai pyöräilystä. Ne auttavat parantamaan sydän- ja verisuoniterveyttä. Pidän korkean intensiteetin intervalliharjoittelusta. Se on tehokasta ja saa sydämen pumppaamaan. HIIT voi olla erittäin tehokas painonpudotuksessa. Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan sitä kanssasi. Luodaan tasapainoinen aikataulu, joka sisältää sekä voima- että kardioharjoittelua. Kuulostaa upealta. Järjestelmällinen rutiini auttaa meitä pysymään keskittyneinä. Kyllä. Voin myös seurata edistymistämme matkan varrella. Loistava idea. Edistymisen seuraaminen pitää meidät vastuullisina. Se motivoi meitä saavuttamaan virstanpylväitä. Motivaation puheen ollen, pitäisikö meidän ajatella lyhyen aikavälin palkintoja tavoitteidemme saavuttamisesta? Palkinnot voivat olla hauska tapa juhlistaa menestystämme. Mitä sinulla on mielessäsi? Ehkä voisimme hemmotella itseämme hörkullisella aterialla tai hauskalla aktiviteetilla tavoitteen saavuttamisen jälkeen. Rakastan sitä. Palkinnon nauttiminen tekee matkasta miellyttävämmän. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty tavoite, johon meidän tulisi pyrkiä? Mielestäni hyvä alku olisi pyrkiä säännölliseen harjoitteluun kuukauden ajan. Se on realistinen tavoite. Kuukauden kuluttua voimme arvioida edistymistämme. Kyllä. Tämä suunnitelma luo saavutuksen tunteen. Uskon meihin molempiin. Yhdessä me pystymme tähän. Arvostan tukeasi, John. Sillä on merkitystä. Olen innoissani aloittaessani tämän matkan kanssasi, Anna. Minä myös. Luodaan yhdessä kuntoilutarinamme. Yhdessä pysymme motivoituneina ja saavutamme tavoitteemme. Oppitunti 4. Yhteisön voima. Hyvää iltapäivää, Anna. Olen pohtinut yhteisöllisyyden tärkeyttä. Hyvää iltapäivää, John. Olen täysin samaa mieltä. Yhteisöt tuovat ihmisiä yhteen. Todellakin.
Ne edistävät yhteyksiä eri taustoista tulevien ihmisten välillä. Ehdottomasti. Tämä monimuotoisuus rikastuttaa kokemuksiamme ja näkökulmiamme. Se auttaa meitä ymmärtämään toisiamme paremmin. Jaetut kokemukset luovat siteitä. Kyllä. Yhteisön tapahtumiin osallistuminen voi vahvistaa näitä siteitä entisestään. Millaisiin yhteisötapahtumiin olet viime aikoina osallistunut? Kävin viime viikonloppuna paikallisilla festivaaleilla. Niissä esiteltiin kulttuuriperintöämme. Kuulostaa ihanalta. Festivaalit usein korostavat yhteisön ainutlaatuisuutta. Kyllä. Siellä oli esityksiä, ruokakojuja ja taidenäyttelyitä. Tällaiset tapahtumat tarjoavat artisteille ja esiintyjille mahdollisuuden loistaa. Juuri niin. Se antaa yksilöille mahdollisuuden ilmaista itseään ja juhlistaa kulttuuriaan. Saitko mahdollisuuden tavata uusia ihmisiä festivaaleilla? Kyllä. Tapasin useita paikallisia käsityöläisiä. Heidän intohimonsa oli inspiroivaa. Se on fantastista. Käsityöläisten kanssa vuorovaikutus voi johtaa syvempään arvostukseen heidän työtä kohtaan. Olen samaa mieltä. Heidän tarinansa toivat henkilökohtaisen säväiksen heidän käsitöihinsä. Yhteisöt kukoistavat, kun ihmiset jakavat kykyjään ja tarinoitaan. Kyllä. Se auttaa luomaan yhteenkuuluvuuden tunnetta. Oletko harkinnut vapaaehtoistyötä yhteisöprojekteissa? Olen. Vapaaehtoistyö voi olla palkitseva tapa osallistua. Ehdottomasti. Se ei ainoastaan hyödytä yhteisöä, vaan myös edistää henkilökohtaista kasvua. Haluaisin auttaa paikallisten tapahtumien tai siivoustalkojen järjestämisessä. Nuo ovat erinomaisia aloitteita. Ne osoittavat sitoutumista yhteisön hyvinvointiin. Uskon, että yhteistyöllä pystymme ratkaisemaan paikallisia haasteita tehokkaasti. Yhteistyö johtaa usein innovatiivisiin ratkaisuihin. Juuri niin. Erilaisten näkökulmien yhdistäminen voi tuottaa luovia ideoita. Oletko miettinyt, miten voisit levittää tietoisuutta yhteiskunnan ongelmista? Kyllä. Sosiaalisen median käyttö voi vahvistaa ääntämme ja tavoittaa laajemman yleisön. Sosiaalinen media on tehokas työkalu tuen ja osallistumisen mobilisointiin. Se voi auttaa yhdistämään samanhenkisiä ihmisiä, jotka ovat intohimoisia samanlaisten asioiden puolesta. Yhteisöt kukoistavat, kun ihmiset ajavat positiivista muutosta. Olen samaa mieltä. Tuo yhteinen ponnistus vahvistaa naapurustoja. Se myös kannustaa tulevia sukupolvia arvostamaan yhteisötyötä. Meidän on kehitettävä sitoutumisen ja vastuullisuuden kulttuuria. Kyllä. Yhteishenkeä tulisi vaalia ja juhlistaa. Odotan innolla, että pääsen osallistumaan paikallisiin yhteisöaloitteisiimme. Yhdessä voimme saada aikaan merkittävän vaikutuksen. Olen innoissani edessä olevista mahdollisuuksista. Jatkakaamme toistemme inspiroimista edistääksemme elinvoimaista ja osallistavaa yhteisöä. Oppitunti 5. Ajaton viisaus. Hyvää iltaa, Anna. Oletko koskaan pohtinut suurten johtajien viisautta? Hyvää iltaa, John. Kyllä, pohdin usein heidän näkemyksiään. Miksi mainitset ne tänään? Luin kardinaali Bernardista ja hänen ajatuksistaan elämästä ja kuolemasta. Voi, kardinaali Bernard.
Hänellä oli syvällinen ymmärrys inhimillisistä kokemuksista. Todellakin. Hänen viisautensa kaikuu vielä tänäkin päivänä. Hän korosti näkökulman tärkeyttä. Se on kiehtovaa. Minkä erityisen opetuksen koit vaikuttavaksi? Hän puhui oman pienyytemme hyväksymisestä maailmankaikkeuden avaruudessa. Se on nöyräksi tekevä muistutus. Se kannustaa nöyryyteen ja kiitollisuuteen. Juuri niin. Painuutemme hyväksyminen antaa meille mahdollisuuden arvostaa ympärillämme olevaa kauneutta. Se muistuttaa meitä siitä, että elämässä ei ole kyse vain yksilön saavutuksista. Kyllä. Kyse on yhteyksistä ja kokemuksista, joita jaamme muiden kanssa. Ihmissuhteet rikastuttavat elämäämme. Mitä muuta kardinaali Bernard korosti? Hän keskusteli siitä, kuinka tärkeää on kohdata elämän loppu rohkeasti ja tyylikkäästi. Se on voimakas viesti. Valmistautuminen väistämättömään vaatii itsetutkiskelua. Ehdottomasti. Täysi elämä voi auttaa meitä kohtaamaan kuolevaisuutemme rauhallisemmin. Uskon, että se kannustaa meitä arvostamaan jokaista hetkeä, joka meillä on. Kyllä, aika on kallisarvoista. Meidän ei pidä pitää sitä itsestäänselvyytenä. Mitä käytännön askeleita mielestäsi voimme ottaa tämän viisauden toteuttamiseksi? Ensinnäkin meidän tulisi käydä merkityksellisiä keskusteluja rakkaidemme kanssa. Se luo syvempiä yhteyksiä ja yhteistä ymmärrystä. Seuraavaksi voimme harjoitella kiitollisuutta päivittäin, arvostaen sekä suuria että pieniä iloja. Kiitollisuus siirtää huomiomme siitä, mitä meiltä puuttuu, siihen, mitä meillä on. Lopuksi, kokemusten asettaminen aineellisen omaisuuden edelle rikastuttaa elämäämme. Kyllä. Muistot kestävät pidempään kuin aineelliset esineet. Ne muokkaavat meitä. Kardinaali Bernardin viisaus kannustaa meitä pohtimaan elämäämme säännöllisesti. Reflektio mahdollistaa henkilökohtaisen kasvun ja selkeämmän ymmärryksen tarkoituksestamme. Se auttaa meitä myös yhdenmukaistamaan toimintamme arvojemme kanssa. Toivon voivani elää tavalla, joka heijastaa näitä oivalluksia. Me kaikki voimme pyrkiä ilmentämään edeltäjiemme viisautta. Kiitos, että jaoit tämän ajatuksia herättävän keskustelun, John. On ilo minulle, Anna. Yhdessä voimme rohkaista toisiamme elämään merkityksellisesti. Oppitunti 6. Kesäseikkailujen omaksuminen. Hyvää iltapäivää, Anna. Miten olet nauttinut kesästäsi? Hyvää iltapäivää, John. Olen voinut hyvin, vaikkakaan en niin usein kuin haluaisin, olen viettänyt aikaa ulkona. On tärkeää nauttia kesästä. Mitä aktiviteetteja olet ehtinyt tehdä? Aina kun voin, tykkään vaeltaa lähistön vuorilla. Vaellus on upea tapa olla yhteydessä luontoon. Oletko löytänyt uusia polkuja? Kyllä. Satuin törmäämään kauniiseen polulle, joka johtaa upealle vesiputoukselle. Kuulostaa lumoavalta. Vesiputoukset ovat aina näkemisen arvoisia. Ehdottomasti. Virtaavan veden ääni lisää kokemuksen rauhallisuutta. Vaellatko usein yksin, vai pidätkö enemmän seurasta? Yleensä vaellan ystävien kanssa. On hauskempaa jakaa tällaisia kokemuksia. Olen samaa mieltä. Vaellus voi edistää syvällisiä keskusteluja samalla, kun nautit maisemista. Kyllä. Rakastan kuulla erilaisia näkökulmia luonnon ympäröimänä.
Oletko harkinnut myös muita kesäaktiviteetteja? Olen ajatellut järjestää piknikin. Se voisi olla mukava tapa rentoutua ulkona. Piknik kuulostaa ihanalta. Mitä aiot ottaa mukaan piknikille? Pakkaisin mukaan voileipiä, hedelmiä ja virkistäviä juomia. Yksinkertaista, mutta täyttävää. Kuulostaa täydelliseltä. Huovan ottaminen mukaan lisäisi mukavuutta. Totta kai. Minun täytyy muistaa pakata eväät kaikkien makuun. Välipalat ovat välttämättömiä. Ne parantavat ulkoilun kokonaisvaltaista kokemusta. Onko sinulla omia kesäsuunnitelmia? Aion mennä rannalle ensi viikonloppuna. Ranta on ihana pakopaikka. Mistä aktiviteeteista siellä pidät? Rakastan uida meressä ja pelata rantalentopalloa ystävien kanssa. Rantalentopallo on hauskaa. Se yhdistää fyysisen aktiivisuuden ystävälliseen kilpailuun. Todellakin. Se on loistava tapa pysyä aktiivisena kesäkuukausina. Aiotko kokeilla jotain vesiurheilua rannalla ollessasi? Haluaisin kokeilla suplautailua. Olen aina halunnut kokeilla sitä. Melontalautailu on loistava tapa tutustua veteen. Kyllä, uskon, että se tarjoaa ainutlaatuisen näkökulman rannikolle. Muista ottaa paljon kuvia siellä ollessasi. Teen niin. Muistojen tallentaminen on tärkeä osa mitä tahansa seikkailua. Olen samaa mieltä. Muistelen usein kesämuistojani lämmöllä. Nuo muistot toimivat muistutuksena ulkona vietetyistä iloisista hetkistä. Odotan innolla, että pääsen luomaan lisää muistoja tänä kesänä. Minä myös. Käyttäkäämme lämpöä parhaalla mahdollisella tavalla hyödyksi. Kyllä. Toivon kokevani mahdollisimman monta ulkoilmaseikkailua. Yhdessä voimme suunnitella jännittäviä aktiviteetteja loppukesälle. Se olisi mahtavaa, John. Odotan innolla, että pääsen nauttimaan tästä kaudesta täysin siemauksin. Tehdään siitä ikimuistoinen. Kesä tarjoaa monia mahdollisuuksia tutkimusmatkailuun. Oppitunti 7. Kotiprojektin suunnittelu. Hyvää iltapäivää, Anna. Kuulin, että suunnittelet kodinparannusprojektia. Hyvää iltapäivää, John. Kyllä, olen harkinnut joitakin jännittäviä remontteja. Kuulostaa upealta. Mitä erityisiä muutoksia aiot tehdä? Haluaisin remontoida keittiön ja ehkä myös piha-alueen. Nuo ovat erinomaisia valintoja. Keittiö on usein kodin sydän. Juuri niin. Moderni keittiö voi tehdä ruoanlaitosta ja seurustelusta paljon nautinnollisempaa. Oletko miettinyt, mitä työkaluja tarvitset tässä projektissa? Kyllä, olen tehnyt listan tavaroista, mutta minun on selvitettävä, mihin minulla on varaa. Onko sinulla mielessäsi tietty budjetti työkaluille? Haluaisin pitää hinnan alle $2,000, jos mahdollista. Se on kohtuullinen budjetti välttämättömille työkaluille. Mitä työkaluja aiot ostaa? Tarvitsen poran, sahan ja ehkä joitain käsityökaluja, kuten jakoavaimia ja ruuvimeisseleitä. Nuo ovat perustyökaluja, joista on hyötyä monissa projekteissa. Kyllä. Haluan myös investoida laadukkaisiin materiaaleihin remonttia varten.
Laadukkailla materiaaleilla voi olla merkittävä vaikutus kokonaistulokseen. Olen samaa mieltä. Toivon löytäväni tasapainon kohtuuhintaisuuden ja laadun välillä. Oletko harkinnut ostosten tekemistä alennusmyyntien tai kampanjoiden aikana? Olen. Monissa rautakaupoissa on usein kausialennusmyyntejä. Se on fiksu lähestymistapa. Voit säästää paljon ajoittamalla ostoksesi hyvin. Kyllä, ja aion vertailla hintoja eri kaupoissa varmistaakseni, että saan parhaat tarjoukset. Se on viisas päätös. Tutkimuksen tekeminen voi parantaa huomattavasti budjettitehokkuuttasi. Mietin myös, voisinko lainata työkaluja ystäviltä tai naapureilta. Loistava idea. Monia työkaluja voidaan jakaa, mikä vähentää kustannuksia entisestään. Juuri niin. Se rakentaa yhteisöllisyyden tunnetta ja voi johtaa myös hyödyllisiin neuvoihin. Yhteistyö muiden kanssa voi rikastuttaa projektikokemustasi. Kyllä. Haluaisin kovasti saada ystäviä mukaan T7-talkoopäivään. Se olisi hauska tapa viettää päivä. Voitte hoitaa tehtäviä yhdessä. Lisäksi siitä voi tulla sosiaalinen tapahtuma, jossa on ruokaa ja naurua. Täydellinen yhdistelmä työtä ja nautintoa. Oletko ajatellut remonttiesi aikatauluja? Aion varata muutaman viikonlopun keittiön viimeistelyyn. Kuulostaa hallittavalta. Aikajanan asettaminen pitää kaiken järjestyksessä. Toivottavasti saan sen valmiiksi ennen kesää, jotta voin nauttia puutarhasta sen jälkeen. Hieno idea. Saat kauniin paikan rentoutua. Kiitos tuestasi, John. Innostuksesi on tarttuvaa. Olen innoissani nähdessäni remonttisi toteutuvan todellisuudeksi. Pidän teidät ajan tasalla edistymisestäni. Odotan sitä innolla, Anna. Yhdessä teemme tästä projektista suuren menestyksen. Oppitunti 8. Ymmärryksen syvyys. Hyvää iltapäivää, Anna. Olen hiljattain uppoutunut eri uskontojen tutkimiseen. Hyvää iltapäivää, John. Kuulostaa kiehtovalta. Mitä oivalluksia sait? Tutkin islamia ja havaitsin sen syvälliseksi. Sillä on monta merkitystä. Olen samaa mieltä. Islamin tarina on todellakin syvällinen. Ja sanoin itselleni, myönnän, että islamin tarinalla on sinulle syvempi merkitys kuin millään muulla suurella kertomuksella. Mielenkiintoinen pohdinta, John. Mitkä islamin puolet resonoivat sinussa eniten? Yhteisön korostaminen teki minuun suurimman vaikutuksen. Yhdessäolo on olennainen osa uskoa. Kyllä. Yhteiset rukoukset ja kokoontumiset luovat vahvan yhteenkuuluvuuden tunteen. Juuri niin. Rituaaleihin osallistuminen korostaa seuraajien välistä yhtenäisyyttä. Oliko olemassa erityisiä opetuksia, jotka vaikuttivat ymmärrykseesi? Myötätunnon ja laupeuden käsite on syvällinen. Toisten auttaminen on keskeinen periaate. Almujen antaminen elit sakat on kaunis käytäntö. Se vahvistaa yhteiskuntavastuuta. Niin todellakin. Se muistuttaa meitä velvollisuudestamme auttaa apua tarvitsevia. Tätä periaatetta voidaan soveltaa uskonnollisten kontekstien ulkopuolellakin. Myötätunto voi muuttaa yhteiskuntaa. Totta.
Se kannustaa yksilöitä toimimaan yhteisen hyvän puolesta. Oletko törmännyt islamilaiseen perinteeseen liittyviin tarinoihin, jotka havainnollistavat näitä arvoja? Kyllä. Profeetta Muhammedin tarina korostaa ystävällisyyttä ja anteeksiantoa. Hänen elämänsä on esimerkki myötätuntoisen johtajuuden tärkeydestä. Oppijat voivat oppia arvokkaita asioita hänen teoistaan ja päätöksistään. Hengelliset tarinat tarjoavat usein ohjausta, joka on merkityksellistä eri kulttuureissa. Ehdottomasti. Ne opettavat moraaliarvoja, jotka resonoivat kaikkialla maailmassa. Pohdintasi ovat herättäneet uteliaisuuteni. Haluan oppia lisää näistä teemoista. Suosittelen lukemaan tekstejä, jotka syventävät näitä opetuksia. Kiitos ehdotuksesta. Aion etsiä näitä resursseja. Erilaisten näkökulmien ymmärtäminen lisää empatiaa ja kulttuuritietoisuutta. Todellakin. Se auttaa meitä rakentamaan siltoja kulttuurien ja uskontojen välille. Tällaiset keskustelut ovat ratkaisevan tärkeitä molemminpuolisen kunnioituksen ja ymmärryksen edistämiseksi. Arvostan sitä, että jaoit näkemyksiäsi kanssani, John. Ne ovat olleet valaisevia. Kiitos, Anna. Nautin aina tärkeiden aiheiden keskustelemisesta kanssasi. Jatkakaamme näiden rikkaiden tarinoiden tutkimista yhdessä. Odotan innolla seuraavaa keskusteluamme ja sen mukanaan tuomia löytöjä. Oppitunti 9. Immateriaalioikeuksien merkitys. Hyvää iltapäivää, Anna. Luin hiljattain immateriaalioikeuksista. Hyvää iltapäivää, John. Tämä on tärkeä aihe. Mitä sait selville? Opin, että luovan alan tekijöille on ratkaisevan tärkeää ymmärtää minkä tahansa luodun immateriaalioikeuden oikeudet. Todellakin. Immateriaalioikeuksien suojaaminen kannustaa innovaatioihin ja luovuuteen. Juuri niin. Ilman asianmukaista suojaa sisällöntuottajat saattavat menettää tunnustuksensa ja taloudellisen etunsa. Olen täysin samaa mieltä. Oletko miettinyt, miten immateriaalioikeuksia käsitellään yhteistyössä? Kyllä, mielestäni on viisasta tehdä selkeät sopimukset etukäteen. Se on järkevää. Millaisia sopimuksia ehdottaisit? Suosittelemme yhteistyön aikana kehitetyn immateriaalioikeuden yhteisomistusta. Yhteisomistus antaa molemmille osapuolille mahdollisuuden hyötyä oikeudenmukaisesti omista panoksistaan. Ehdottomasti. Se edistää tasa-arvon tunnetta yhteistyökumppaneiden keskuudessa. Oletko kohdannut tilanteita, joissa immateriaalioikeuksia ei ole hallinnoitu asianmukaisesti? Kyllä, olen nähnyt projektien kärsivän omistajuuteen liittyvien väärinkäsitysten vuoksi. Se on valitettavaa. Sopimusten selkeys voi estää myöhempiä riitoja. Juuri niin. On tärkeää viestiä avoimesti odotuksista ja oikeuksista. Pidätkö oikeudellista neuvontaa tarpeellisena näiden sopimusten tekemisessä? Uskon, että siitä voi olla hyötyä, etenkin merkittävissä yhteistyöprojekteissa. Oikeudellinen asiantuntemus varmistaa, että kaikki näkökohdat otetaan huomioon ja suojataan. Kyllä, se auttaa välttämään mahdollisia oikeudellisia ongelmia myöhemmin. Millä luovilla aloilla pidät immateriaalioikeuksia tärkeimpinä? Uskon, että alat kuten taide, musiikki ja kirjallisuus nojaavat merkittävästi näihin oikeuksiin. Ehdottomasti.
Näiden alojen luovat tekijät ovat usein riippuvaisia rojalteista elantonsa saamiseksi. Taiteellisen työn suojaaminen varmistaa, että tekijät saavat oikeudenmukaisen korvauksen. Oletko koskaan kohdannut omassa työssäsi immateriaalioikeuksiin liittyviä haasteita? Onneksi en ole kohdannut merkittäviä ongelmia. Olen kuitenkin edelleen ahkera. Se on viisasta. Omien oikeuksien tunteminen on välttämätöntä kaikissa luovissa pyrkimyksissä. Ehdottomasti. Se antaa tekijöille mahdollisuuden puolustaa töitään aina tarvittaessa. Ihailen sitä, miten teknologia on vaikuttanut myös tapaamme suojata immateriaalioikeuksia. Kyllä. Digitaaliset työkalut mahdollistavat immateriaalioikeuksien helpomman seurannan ja hallinnan. Verkkoalustat voivat auttaa luovan alan tekijöitä rekisteröimään työnsä nopeasti. Tuo saavutettavuus kannustaa useampia ihmisiä suojelemaan luomuksiaan. Arvostan edistysaskeleita, jotka tukevat eri alojen sisällöntuottajia. Uskon, että näiden oikeuksien jatkuva kouluttaminen on ratkaisevan tärkeää. Kyllä. Mitä tietoisempia olemme, sitä paremmin varustaudumme. Odotan innolla, että tästä aiheesta voidaan keskustella lisää tulevaisuudessa. Niin minäkin, John. Yhdessä voimme auttaa lisäämään tietoisuutta immateriaalioikeuksien tärkeydestä. Juuri niin. Jatkakaamme kaikkien luovien tekijöiden ja heidän teostensa oikeuksien puolustamista. Oppitunti 10. Matka kuntoon. Hyvää iltapäivää, Anna. Kuulin, että harkitset kuntosalille liittymistä. Hyvää iltapäivää, John. Kyllä, olen siitä aika innoissani. Kuulostaa hyvältä päätökseltä. Useampien välineiden ja ammattitaitoisten valmentajien saatavuus on järkevää. Uskon, että se auttaa minua saavuttamaan kuntotavoitteeni tehokkaammin. Ehdottomasti. Ammattitaitoiset kouluttajat voivat tarjota arvokasta ohjausta ja tukea. Juuri niin. Haluan varmistaa, että käytän oikeita tekniikoita. Oikea asento on välttämätön vammojen välttämiseksi ja tulosten maksimoimiseksi. Olen nähnyt opettajien korjaavan muita tunnilla, ja sillä on ollut merkittävä vaikutus. Kyllä todellakin. Oletko päättänyt, kuinka usein aiot käydä kuntosalilla? Tavoitteenani on käydä ainakin 4 kertaa viikossa. Se on vankka sitoumus. Harjoitusten yhdistelmä on avain edistymiseen. Kyllä. Aion vaihdella voimaharjoittelun ja kardioharjoitusten välillä. Tasapainoinen rutiini auttaa sinua rakentamaan lihaksia ja parantamaan kestävyyttä. Juuri niin. Haluan myös sisällyttää harjoituksiin joustavuutta parantavia harjoituksia, kuten joogaa. Jooga on erinomaista joustavuuden lisäämiseen ja rentoutumisen edistämiseen. Niin on. Lisäksi se tarjoaa henkisen tauon arjen hälinästä. Kokonaisvaltainen lähestymistapa kuntoiluun vaikuttaa merkittävästi yleiseen hyvinvointiin. Uskon siihen täysin sydämin. Onko sinulla itselläsi mitään kuntotavoitteita, John? Kyllä, tavoitteenani on parantaa sekä voimaa että kestävyyttä. Se on fantastista. Miten aiot saavuttaa nuo tavoitteet? Aion keskittyä yhdistelmäliikkeisiin, kuten kyykkyihin ja maastavetoihin. Nuo harjoitukset ovat tehokkaita. Ne aktivoivat useita lihasryhmiä. Kyllä.
Toivon myös sisällyttäväni juoksemisen rutiiniini parantaakseni sydän- ja verisuonikuntoa. Juokseminen voi olla virkistävää. Oletko aiemmin juossut kilpailuja? Juoksin puolimaratonin viime vuonna. Se oli haastava, mutta palkitseva kokemus. Se on vaikuttavaa. Toivon minäkin juoksevani kilpailun tulevaisuudessa. Sinun kannattaa ehdottomasti tehdä se. Kilpailun harjoittelu voi olla sekä hauskaa että motivoivaa. Pidän sen mielessä. Arvostan kannustustasi, John. Se on minulle ilo. Toistemme tukeminen voi johtaa menestykseen. Tuo on niin totta. Odotan innolla, että pääsemme jakamaan kuntomatkamme yhdessä. Minä myös. Inspiroidaan toisiamme pysymään aktiivisina ja saavuttamaan tavoitteemme. Odotan innolla, mihin edistystä voimme saada aikaan. Yhdessä voimme tehdä kuntomatkastamme nautinnollisen ja antoisan. Oppitunti 11. Parhaat tulostusratkaisut. Hyvää huomenta, Anna. Olen harkinnut tulostimeni päivittämistä. Hyvää huomenta, John. Kuulostaa hyvältä idealta. Millaista tulostinta olet ajatellut? Pohdin mustesuihkutulostimen ja lasertulostimen välillä. Vaikea valinta. Olen kuullut, että lasertulostin on parempi asiakirjojen tulostukseen. Kyllä, olen havainnut sen pitävän paikkansa. Lasertulostimet ovat yleensä nopeampia ja tuottavat terävää tekstiä. Ne ovat myös yleensä kustannustehokkaampia suurten määrien tulostuksessa. Entäpä alkukustannukset? Lasertulostimet voivat olla aluksi kalliimpia, mutta pitkällä aikavälillä ne säästävät rahaa. Hyvä pointti. Mitä ensisijaisesti tulostat? Yleensä tulostan työasiakirjoja ja raportteja. Silloin tällöin tulostan esityksiä. Lasertulostin vaikuttaa sopivan hyvin tarpeisiisi. Oletko harkinnut värilaasertulostimia? Olen. Ne tarjoavat erinomaista laatua myös värigrafiikalle. Kirkkaat värit voivat tehdä merkittävän vaikutuksen esityksissä. Juuri niin. Värien selkeys on tärkeää visuaalista sisältöä esitettäessä. Entä ylläpitokustannukset? Tiedätkö, ovatko lasertulostimet taloudellisempia? Kyllä, niiden värikasetti tarvitsee yleensä harvemman vaihdon verrattuna mustesuihkutulostimiin. Se varmasti vähentäisi vaivaa ja säästäisi aikaa. On myös syytä huomata, että lasertulostimilla on usein pidempi käyttöikä. Pitkäikäisyys voi perustella alkuinvestoinnin. Oletko tehnyt lisätutkimusta tietyistä malleista? Olen tutustunut muutamaan malliin, jotka ovat saaneet erinomaisia arvosteluja luotettavuudestaan. Se on fiksua. Asiakaspalaute voi antaa arvokasta tietoa. Mietin myös takuu- ja asiakaspalveluvaihtoehtoja. Hyvää ajattelua. Tuki voi olla välttämätöntä, jos ongelmia ilmenee. Ehdottomasti. Haluanhan varmistaa, että tulostimeni toimii moitteettomasti. Oletko miettinyt verkostoitumismahdollisuuksia? Kyllä, pidän parempana tulostinta, joka voi muodostaa yhteyden langattomasti. Se lisää kätevyyttä useille käyttäjille. Se on todella hyödyllistä. Langaton yhteys lisää joustavuutta tulostamisessa eri laitteista. Kalistun malliin, joka tarjoaa myös mobiilitulostuksen.
Mobiilitulostus tekisi asiakirjojen tulostamisesta helppoa liikkeellä ollessa. Se on varmasti moderni mukavuus, jota monet käyttäjät arvostavat. Suosittelen vertailemaan hintoja useilla eri kaupoilla löytääksesi parhaan tarjouksen. Hyvä ehdotus, Anna. Minäkin etsin alennusmyyntejä tai tarjouksia. Shoppailemalla voi säästää merkittävästi. Kiitos näkemyksistäsi. Selvensit ajatuksiani tulostimesta. Olen iloinen, että voin auttaa. Kerro minulle, minkä tulostimen päätät ostaa. Pidän teidät varmasti ajan tasalla. Arvostan tukeanne koko päätöksentekoprosessin ajan.